Tosiaan minun piti vähän kertoa hyötyjä niin kirjanpitäjän näkökulmasta, että miten tuo kuittisovellus helpottaa meidänkin työtä. Ja no päällimmäisenä toki se, että sitä paperista aineistoa ei ole. Eli meidän ei tarvitse miettiä mitään mapitusta tai että miten säilytetään, kuka säilyttää ne, vaan ne kuitit säilyy siellä kuittisovelluksessa sähköisesti. Ja sitten tosiaan meillä tulee tuonne kirjanpitojärjestelmään ne tapahtumat, ja sitten kun me yhdistetään ne kuitit sinne, niin me päästään pomppaan sieltä tosi helposti sinne kuitille suoraan. Et ei tarvi miettiä, että missäköhän mapissa se kuitti on. Ja tosiaan, jos vaikka sattuu käymään niin, että kuitti puuttuu, niin sitten me voidaan asiakkaalle laittaa viestiä, että hei, tämmöinen kuitti puuttuu, niin se periaatteessa pystyy 5 minuutin sisällä laittamaan sen ihan helposti ja me päästään tekemään sitä kirjanpitoa lisää tai valmiiksi. Ja tosiaan siis olen aikaisemmin ollut Kokkolan toimistolla ja nyt täällä Rovaniemellä ja sekin oli mahdollista sen takia, että on sähköisiä asiakkuuksia. Eli suurin osa minunkin asiakkuuksista on tämän kuittisovelluksen kautta, niin mullahan ei ole yhtään paperista aineistoa. Ja sitten tuo kuittisovellus myös helpottaa kirjanpitäjän aikataulutusta, koska niitä kuitteja laitetaan pitkin kuukautta, niin niitä voi myös tehdä pitkin kuukautta, että sitten ei tule semmoista hirveätä työmäärää kuun vaihteessa esimerkiksi. Niin ja sitten tosiaan tilintarkastustahan se helpottaa myös, että tilintarkastajan ei tarvitse olla siellä samassa paikkaa, ei tarvitse lähetellä aineistoja, vaan niille luodaan tunnukset sinne ja ne pääsee itse kattoon kuitit sieltä ja näin. Kiitos. Joo, kiitos vaan Saara. Kuittipalvelun käyttö sellaisena, kun se tapahtuu tuolta asiakasnäkökulmasta, niin ole hyvä. Joo, ja kiitos kaikille tulijoille minunkin puolestani. Ja minä olen tosiaan Kuparisen Juho Maestrolta ja näytän nyt teille kuittipalvelun käyttöä. Minä jaan tuon minun näytön tuosta, niin kuittaatko Mikko vaikka jos näkyy? Kyllä näkyy, kuten pitääkin. No niin, hyvä. Eli olemme nyt kirjautunut tänne go.maestro.fi osoitteeseen. Ja meillä ei tosiaan ole tällä hetkellä saatavissa varsinaista appia tämän palvelun käyttöön, mutta tämän saa tuolta kännykän oikeasta yläkulmasta on noin 3 pistettä valittua, niin tuolla 4. alimpana on tuo lisää aloitusnäyttöön valinta. Tämä voi tuosta lisätä aloitusnäyttöön tuosta lisäpainikkeella. Silloin se tallentuu tuon oman puhelimen. Minulla tallentuu ensimmäiselle sivulle, mutta puhelimista riippuen voi tallentua sitten myös toiselle sivulle, jos siellä ei ole tilaa näille kuvakkeille. Mutta tuosta sen saa lisättyä, tuosta lisäpainikkeesta, niin pääsee suoraan linkistä sitten kirjautumaan jatkossa tänne NG:lle. Ja uuden kuitin tuominen tapahtuu siis tuosta, kutsun rubikin kuutioksi. Tuossa on tuo 9 erillistä, onko nuo laatikkoa. Ja tuolla on valintana tuo kuitit-kohta. Ja tuosta uusi kuitti-painikkeesta pystyy lähtemään tuomaan sitten tätä uutta kuittia. Niin, mennään eteenpäin siitä. Ja kuitteja on tosiaan mahdollista tuoda joko PDF-tiedostona, jos on puhelimen tallennettu tai saanut vaikka sähköpostiin, tai sitten ihan perinteisellä tyylillä otetaan tuosta puhelimen kameralla kuva kyseisestä kuitista. Ja kun tuo kuva on otettu, niin voidaan lähteä tuomaan tuota kuitin kuvaa tuosta tuo kuvia valinnalla. Niin valitaan tuo kuvia. Ja minulla on tässä nyt 4 kuittia tallennettuna.
niin valitsen tuon ensimmäisen. Ja tuossa oikealla ylhäällä lukee valmis, niin siitä pääsee tästä sitten eteenpäin. Painetaan valmis. Ja tämän jälkeen tuossa näkyy tuo kuitin kuva. Ja jos olisi tarkoitus tuoda vaikka monisivuinen kuitti tai sitten esimerkiksi ostolasku, jossa on sitten useampia noita sivuja, niin tuosta lisää kuvia valinnalla pystyy valitsemaan tähän ne jatkosivut kyseiselle kuitille kautta laskulle. Voin siis valita tuosta toisen kuitin, jonka jälkeen ohjelmassa näkyy sitten ensimmäinen sivu ja toinen sivu. Jatketaan eteenpäin jatka valinnalla. Ja seuraavana ohjelma pyytää käsittelemään tämän kuitin kuvat sekä tiedot. Eli valitaan tälle kuitille luokittelu. Ja tässä on nyt kyse polttoainekuitista, niin valitsen tänne tuon ajoneuvokulut. Ostopaikka tulee lisätä, niin kirjoitan tänne nyt tuon ABC ja maksutapana yrityksen pankkikortti. Noin. Nämä kun on valittu, mennään eteenpäin tuolla jatka valinnalla. Ja tämän jälkeen ohjelma pyytää tuohon päivämäärää. Sen voi totta kai tuohon lisätä, niin saadaan kulut oikealle kaudelle. Ja tuossa oli 30. marraskuuta 2023. Niin lisään tuon kuitin päivämäärän tänne. Yhteensä summa. Lisätään tuo kuitissa oleva summa, 60 €. Tänne voi sitten myös lisätä tuon tulospaikan tai aputulospaikan, jos nämä on tiedossa tai käytössä. Ja kuitille voi halutessaan antaa sitten vielä lausunnon. Niin lisään tänne lausunnoksi ABC, polttoaine. Noin. Kun nämä tiedot on täytetty, päästään eteenpäin tuosta jatkan valinnasta. Ja ohjelma pyytää tämän jälkeen tarkistamaan vielä kuitin. Meillä on tuossa kuitissa molemmat sivut. Kyseinen firma, päivämäärä, maksutapa, yhteensä summa, ostopaikka, luokittelu valittu ja lausuntona on ABC ja polttoaine. Kun nämä tiedot ovat tai näyttävät oikeilta, painetaan valmis ja ohjelma ilmoittaa, että kuitti on tallennettu onnistuneesti ja se löytyy nyt kirjanpitäjältä tuolta NG:n kuiteista. Tämän jälkeen, jos tarkoitus on tuoda vielä lisää kuitteja, niin voidaan tuosta tuon lisää valinnalla lähteä tuomaan lisäkuitteja. Ja samalla tavalla kuin äsken valitaan tuo kuvia valinta. Valitaan taas uusi kuitti. Otan vaikka tuon kärkkäisen kuitin tuosta ja valitsen valmis. Jonka jälkeen tuo kuitin kuva tulee taas tuohon ruudulle näkyviin. Ja jos kyse on nyt ihan tällaisesta perus yksisivuisesta kuitista, johon ei tarvitse noita lisäkuvia tuoda, niin voidaan mennä eteenpäin ihan vain tuolla jatka valinnalla.
Painetaan jatka. Ja ohjelma pyytää taas lisäämään nämä luokittelut tälle kuitille. Ja jos mitään sopivista ei löydy sitten tuohon valinnaksi, niin voin valita tuohon tuon muu luokitus. Ostopaikka kyseisellä kuitilla. Kirjoitetaan se tuohon. Kärkkäinen. Ja maksutapa. Laitetaan tuohonkin tuo yrityksen pankkikortti. Noin. Mennään eteenpäin tuolla jatkan valinnalla. Ja ohjelma pyytää tähän taas tuomaan tuon päivämäärän ja summan. Niin lisään päivämäärän tuohon 30. marraskuuta 2023. Yhteensä 13.39. 13. Ja lausunto. Kärkkäinen. Ja laitetaan tuohon vaikka liike- tai edustuslahjat. Ja mennään eteenpäin jatkan valinnalla. Ja tässä taas näkyy tuo kuitin kuva. Mennään tuosta alaspäin. Ja tuossa nuo kuitin tiedot näkyvät, jotka äsken tallennettiin. Eli tuossa näkyy kyseinen firma, päivämäärä, maksutapa, yhteensä summa, ostopaikka ja kuitin luokittelu sekä lausunto. Ja kun nämä tiedot ovat tuossa oikein, niin jatketaan tuolla valmisvalinnalla. Ja ohjelma ilmoittaa taas, että kuitti on tallennettu onnistuneesti ja kuitit ovat nyt tallessa kirjanpitäjällä. Eikä tämän jälkeen noita paperisia kuitteja tarvitse minun puolesta enää säilyttää. Ja tosiaan, jos on ostolaskut käytössä, niin tuo kannattaa tuoda lasku suoraan sitten ostolaskuna. Niin menee sitten myös tuonne ostoreskontraan oikein. Jos on ostolaskut käytössä, niin sen pystyy tuomaan ihan tuolta ostolaskujen alta tuo uusi valinnalla. Ja näin noita kuitteja pystyy tuomaan tosi helpolla tavalla kirjanpitäjälle. Tuonko vielä yhden kuitin tuosta vai jatketaanko Mikko tästä vielä eteenpäin? Eiköhän tämä tullut tässä tämä periaate harvinaisen hyvin selväksi, ja nythän on siis tietenkin niin, että Juho tuossa esitteli nyt näkymää, jollaiselta tämä näyttää silloin, kun tuota palvelua käytetään matkapuhelimella, että se on sitten niin sanotusti työpöytäkoneellahan se on itse asiassa ihan samanlainen, mutta se on vain hiukan leveämpi tuo näyttö, eikö niin Juho? Kyllä, juuri näin. Joo. Tuossa oli sitten sellainen, niin okei, se on nyt herra Eeron uutisella on sanansa sanottavana. Ole hyvä, Eero. Joo, moi kaikille minunkin puolesta. Tuossa jäin itse vaan miettimään, kun Juho toit kuitin sieltä tavallaan jo kännykän muistissa olevista kuvista, mutta tuossahan myös pystyy tuontivaiheessa ottamaan sen kuvan siitä kuitista ja sitten samalla niin kuin käsittelemään sen, että sen voi kuvata siinä tuontivaiheessa, että sitä ei välttämättä löydy vielä.
vielä tuolta kameran muististakaan, että siinähän oli tuo kamerakuvakekin, että sen pystyy sitten kameralla ottamaan sen kuvan. Kyllä, sen pystyy myös ottamaan suoraan tuon kuvan tuossa kuitin tuonnin aikana, mutta esittelisin tuossa, että jos on ottanut noita kuitteja vaikka etukäteen tuonne kameran muistiin ja sitten kun lataa noita kuitteja sitten tuonne kuitteihin, niin tällä tavalla voi myös nuo kaikki tuoda sitten kerralla. Joo, tähän kohtaan kerron tästä tapauksen elävästä elämästä. Tuossa erään asiakkaalla oli sellainen ongelma, että niin tämä tuo kuvia valinta ei avannut sitä puhelimen kameraa ollenkaan. Ja sitä sitten niin kuin hämmästyksen kummastuneena ihmeteltiin, että minkä takia näin on, ja siinä paljastui sitten, kun sitä vähän selviteltiin, että tällä kyseisellä asiakkaalla oli käytössä Samsungin puhelin, niin kuin aika monellakin on, ja siinä sitten tämä Samsungin oma selain, eli Samsung Internet Browser, ja se asia saatiin ratkaistua sillä, että hän latasi siihen puhelimeensa tuon Googlen Chromen ja käytti sillä tuota palvelua, jolloin se avasi sen kameran ihan normaalisti, että en tiedä, onko tällaista, oletteko Juho siellä Maestrolla tämmöistä, varmaan olette aiemminkin tällaisen käytöksen huomanneet. Joo, meillä on valitettavasti näitäkin tapauksia ollut, ja se on myös puhelinmallista ja merkistä vähän riippuvainen tuo, että minäkin itse käytän juuri tässä Samsungin puhelinta ja iPhoneilla voi joillain tietyillä malleilla sitten olla hieman erilainen tuo kuvien tuonti. Joo. Mutta pääsääntöisesti toimii kaikilla puhelimilla, mutta nämä on aina tapauskohtaisia asioita. Joo, ja tosiaan tässä niin kuin tuon kyseisen asiakkaan tapauksessa, niin tämä asia ratkesi ihan vaan lataamalla sieltä sovelluskaupasta sen Googlen Chromeen, ja sillä kun sitä kirjautui tuon palveluun, niin se toimi aivan juuri niin kuin pitääkin, eli tuo kuvia komennolla, kamera aukeaa ja siitä sitten eteenpäin. Eero voisi heittää yhden käyttövinkin tuohon. Ole Eli hyvä. sitten jos siinä kuitissa on tämmöistä esimerkiksi tarjoilua ulkopuolisille, niin siellähän sitten tuo verohallinnon ohjeistus vähän edellyttää, että sinne on sitten kirjoiteltu niitä henkilöiden nimiä ynnä muita tarinoita, niin siihen kuittiinhan toki voi kirjoittaa ennen sen kuvaamista ne selitykset, niin silloin vähemmällä selittelyllä pääsee siinä kuitin tuontivaiheessa, että kun siihen on kirjoittanut sen tiedon vaikka sitten jo ennakkoon ja sitten vasta ottaa sen kuvan, niin säästää vähän siinä kännykässä sitä näpyttelyä, jos se käsin kirjoittaminen siihen kuittiin on helpompaa. Tämmöinen ajatus vaan täältä. Joo, kiitoksia. Minkä verran siihen kuitin oheen nyt sitten pitäisi niitä kirjoittaa, niitä selitteitä, ja missä määrin se on niin kuin tarpeellista, ja tämä lähtee niin kuin siitä ajatuksesta, että jos se kuitti on niin kuin siinä kuvatessa täysin ymmärrettävä, ja siitä hyvin näkee, että mitä siinä lukee, mihin se liittyy, siitä käy ilmi ne hinnat ja muut, niin tietysti se ajatus sitten kulkee asiakkaalla siten, että eikö se kirjanpitäjä nyt siitä näe, että mihin tämä liittyy ja millä lailla? No minä sanoisin, että varsinkin semmoisissa, mitä välttämättä kirjanpitäjä ei ymmärrä, niin että se tuote voi olla vaikka joku, jos on vaikka rakennustyömies, hän ostaa jotain, niin ei välttämättä kirjanpitäjä tiedä, mikä se on. Niin siihen on sen takia hyvä kirjoittaa, että mihin käyttötarkoitukseen se on. Että niin tämmöisiä on monesti, että on joutunut kysymään, että mikä tämä on, että en tiedä. Aivan. Eli jos catering-yrittäjä ostaa vaikka moottorisahan, niin se voi herättää ihmetystä, että mites nyt näin ja kuinka tämä liittyy catering-toimintaan. Ok, kiitoksia. Mikko, anteeksi, huutelen täältä, eli Korpelan Maija Mediatilin Kerimäen toimistolta. Joo, ole hyvä.
mitä niihin kuitteihin olisi hyvä kirjoittaa joko kuittiin tai sitten sinne lisätietoihin, niin jos on tarjoilua tai edustamista, niin ketkä henkilöt on osallistunut ja jos se on edustaminen, niin mikä se on se edustustilaisuus. Eli ne olisi sellaiset tärkeät asiat, että ne vaaditaan aina. Eli ne on hyvä laittaa sinne. Ja sitten vielä näin kirjanpitäjän näkökulmasta sanoisin tuosta kuitin kuvaamisesta, että kun asiakkaat kuvaa sen kuitin, niin olisi niin kuin tarkkoja, että se kuitti on tarpeeksi selvä ja että siellä näkyy alvit. Et kun monta kertaa on pitkiä kuitteja, niin saattaa olla, että se sitten kuvataan vaan niin, että siinä näkyy ne tavarat, mitä on ostettu tai palvelut, mitä on ostettu, ja sitten se alvitiedot jää siitä kuitista pois. Eli ne on niin kuin ne tärkeät tiedot, että ne pitää näkyä. Ja tietysti mielellään, että se kuitti on niin selvä, että siitä saa selvän, että ottaa vaikka useamman kuvan, jos se eka kerralla onnistuu. Niin tämmöinen on kirjanpitäjän toive, tulee täältä Kerimäeltä. Joo, kiitos. Tuosta kuvaotosta, niin tuossa yhdeltä asiakkaalta tuli sellainen palaute, että olisipa niin kuin hieno homma, kun siinä yhteydessä, kun tuodaan kuvia sinne itse kuittipalveluun ja otetaan sillä kameralla kuvaan siitä kuitista, niin olisipa hienoa, jos siinä olisi mahdollisuus zoomata sitä kuittia ja siten tavallaan niin kuin vähän varmistella, että saako siitä nyt selvää. Tällainen toive sinne maestron suuntaan. Kiitos. Minä otan tuon ylös tuosta ja kirjaan tästä meille vaikka kehitysehdotuksen tuonne, että tämä saataisiin jatkossa tuohon kuitteihin lisättyä. Joo, sehän oli hieno homma. Ok, hei lisää kysymyksiä tai kommentteja löytyykö vielä tähän asiaan? Marilla oli vielä jotain sanottavaa, ole hyvä. Kiitos. Tuosta aikaisempaa vielä palatakseni noista kuvien ottamisesta, niin olen tosiaan huomannut sen, että jos ottaa kameralla vaakakuvia, niin se siinä ladattaessa jää sitten ulkopuolelle. Eli pystykuvia, kiitos. Totta, saa niin kuin mahdollisimman suurena sen kuiten tulemaan siihen omaan ruutuun, niin sekin auttaa jo tosi paljon.